Nyt käydään läpi perinteisen onkivauvan käyttöönotto. Tässä on muutama hyvin yksinkertainen asia, mutta mitkä saattaa aloittelijaa hiukan hämätä. Elikkä meillä on nyt taas ihan tällainen perinteinen 4-metrinen onkivapa. Ja sitten tämä kaikkein käytetyin Suomessa käytetty kohotyyppi, tällainen perinteinen punavalkoinen onkikoho. Nämä Motonetin onkikoholaitteet on siitä hyviä, että täällä on vähän parempi painotus, mitä näissä monen muun valmistajan onkikohoissa. Eli tämä painomäärä tasapainottaa tämän kohon oikeaan asentoon. Mutta me nähdään se tuossa kohta käytännössä. Katsotaan nyt ensin se, että miten tämä saadaan helposti käytettäväksi. Eli tässä onkilaitteessahan on usein selkeästi enemmän siimaa, mitä nämä meidän perinteisimmät onkivapojen pituudet on. Eli kun tässä on nyt 4-metrinen vapa, niin tää saattaa olla 6-7 metriä siimaa. Ja mehän ei voida sitä suoraan laittaa tähän, koska silloin on tosi hankala kalastaa. Eli se mitä me ekaksi tehdään, niin viritetään tämä onkivapo käyttökuntoon. Eli aina kärki edellä aloitetaan tämän kasaaminen. Mä näytetään uudestaan vielä. Eli korkki pois ja ensimmäiseksi aina ohuin osa kiristetään siihen seuraavaan paksumpaan osaan. Näin se on sitten helppo ottaa jatkossa pois. Takaisin kasaan. Sitten me lasketaan tämä onkilaite vaan kokonaan auki tähän maalle. Tämä kannattaa tehdä sellaisessa paikassa, että se siima ei menisi pahasti sotkuun ja tarttuisi kiviin. Tämä voi ihan tällä taputella tai käsinkääriä auki. Eli ei kiinnitetäkään sitä ensimmäiseksi nyt tuolta toisesta päästä tonne kärkeen. Vaan nyt me kiinnitetään tää koukku ekaksi tonne onkivauvan kahvaan. Eli otetaan se koukku käteen. Ja sitten täällä on tämmönen pieni kumitassu täällä onkivauvan päässä. Pannaan, siellä on reikäkin valmiina. Noin, nyt se on siellä. Sitten pidetään siima kireänä ja lähdetään kuljettaa tätä siimaa vauvan vierustossa. Samalla työnnetään sitä vapaa vähän kauemmas. Ja sitten kun me ollaan päästy tämän kärkeen, niin nyt meillä on saman verran siimaa käytössä, mitä meillä on vauvan pituus. Otetaan vähän vielä yli, se voi hiukan olla pidempi se siima, alle puoli metriä, 30-40 senttiä. Tosta kohtaa me voidaan nyt katkaista se siima. Noin, nyt on siima katkaistu oikeaan mittaan ja sitten täällä onkivauvan päässä on tämmönen kiinteä lenkki, niin tähän vaan sit voidaan sitoa se ihan normaalilla perinteisellä uistinsolmulla. Eli puetetaan siima läpi renkistä, sitten lähdetään kiertämään pääsiiman ympäri 5 kierrosta. Ja taas palataan siitä ensimmäisen lenkin tai kierroksen juuresta läpi. Ja sitten vielä vahvistetaan se niin, että taitetaan se vielä tästä muodostuneesta lenkistä vielä kerran läpi. Seuraavaksi viritetään onkilaite oikeaan kalastussyvyyteen. Tämähän tulee usein paketista tietyllä etäisyydellä tämä koho tästä koukusta. Tosi tärkeä asia, kun kalastus aloitetaan ja onkiminen, niin se, että me luodataan se kalastettava veden syvyys. Kalat viihtyy aina lähempänä pohjaa, varsinkin ne isommat kalat, mitä kaikki tietysti hamuaa. Ja se onnistuu parhaiten niin, että ihan vaan luotaamalla ennen kuin laitetaan edes matoon koukkuun, niin heitetään se onkilaite sinne halutulle kalastusalueelle ja etsitään se pohja. Ja se tapahtuu ihan pikkuhiljaa näin, että nyt heitetään onki veteen ja nähdään, että se on heti pystyssä toi koho. Eli me tiedetään, että paino ei ole silloin pohjassa. Nyt me voidaan nostaa tätä kohon antennia ylöspäin, niin se vapauttaa tämän siiman tämän kohon sisällä. Nostetaan vaikka puoli metriä, 30-40 senttiä kerrallaan ja painetaan taas se antenni alas, niin se lukittuu. Ja heitetään samaan kohtaan. Edelleenkin nousi koho pystyyn. Ja tämähän on näiden MTX-kohojen hieno puoli, eli näissä on just tämä painotus on riittävän iso tasapainottaa tämän kohon. Monissa näissä punavalkoisissa perinteisissä onkikohoissa se koho jää vaakatasoon näin ja silloin ei oikein huomata, että onko se paino pohjassa vai ei. Mutta tiedetään nyt, että ei ole vieläkään pohjassa.
Taas nostetaan antennia ylöspäin ja taas koitetaan vähän syvempää. No nyt koho jäi vaakatasoon. Nyt me tiedetään, että paino on pohjassa. Ja painon jälkeenhän täällä on vielä 15 senttiä siimaa, missä on koukku, niin me tulee nostaa nyt vähintään 20-30 senttiä sitä kohoa alaspäin. Noin. Koitetaan tosta. Noin. Nyt me tiedetään, että se paino on selkeästi pohjan yläpuolella, mutta kun siellä on se 15 senttiä vielä siimaa, niin se mato menee aika lähellä pohjaa. Sitten me vaan laitetaan onkimato paikalle ja aletaan onkimaan. Seuraavaksi voitaisiin katsoa onkimadon oikeanlainen koukutus. Lähes kaikilla madoilla tällainen vyö tuossa ruumissa, niin siitä on helppo pojottaa koukku sisään. Elikkä niin kuin huomaatte, niin aika eläväisiä kavereita. Sitten pojotetaan sitä vaan tuossa koukun vartta pitkin jonkun matkaa ja sitten työnnetään toi koukun kärki läpi. Tää on vanhan kansan uskomus, että koukun kärki ei saisi ikinä näkyä, mutta se on ihan hölynpölyä. Koska se vaan heikentää sen kalan tarttumista, jos sen koukun pitää lävistää sekä toi mato että se kala siinä vaiheessa, kun se kala yritetään tartuttaa. Ne ei ole niin älykkäitä, että ne ymmärtäisi, että toi on ihmisen luoma väline toi koukku ja sitä pitää varoa.